todella arvostan tätä kutsua aika suuresti, koska itse asiassahan on niin, että mun oma lastensuojelutyön asiantuntemus on monen kymmenen vuoden takana. Mä aloitin urani Pelastakaa lapsissa vuonna 1963, niin että siitä on aika pitkä aika. Mutta silloin kun ensimmäinen työpaikka on sellainen, joka on niin kuin nuorelle työntekijälle hyvä, niin ne kokemukset kyllä kantaa aika pitkälle. Toki mä oon ollut lastensuojelun kanssa tekemisissä sitten niin kuin hallinnollisissa rooleissa ja erilaisissa kehittämishankkeissa, viimeksi tässä toimiva lastensuojelutyöryhmässä, mutta se asiakastyön kokemus, joka kuitenkin on koko niin kuin lastensuojelutyön kivijalka, niin se on aika kaukana mulla itselläni. On ehkä hyvä ihan vielä toistaa se, että mun siis tämmöinen ammatillinen viitekehys on sosiaalityön viitekehys. Ja toinen asia, mitä mä sitten tässä joudun toteamaan, että mä en ole nyt ottanut tässä hirveän paljon huomioon sitä viimeisen lakimuutoksen suuntaa, jossa osa aikaisemmin lastensuojeluksi katsotusta toiminnasta on nyt niin kuin yleistä lasten ja perheiden palvelua, eli sosiaalihuoltolain mukaista lasten ja perheiden palvelua. Eli mä keskityn nyt aika paljon siihen niin kuin perinteiseen varsinaiseen lastensuojelutarkastelukulmaan, ja se on tietysti aina rajallisempi, mutta mä olettaisin niin, että tämä niin kuin tutkimusintressikin kuitenkin nyt on aika paljon siellä varsinaisessa lastensuojelutyössä. Aion hyvin nopeasti pikkusen mennä läpi tämmöisiä perusasioita, historiaa ja käsitteitä ja orientaatiota sitten, niin kuin pääsen tähän varsinaiseen teemaan. Ja ehkä hyvä kuitenkin muistaa se, että lastensuojelulla on niin kuin hyvin, kun mä sanoisin, niin kuin moninainen tausta. On eletty Suomessa aikaa, jolloin niin kuin lapsia myytiin huutolaismarkkinoilla, ja se, joka niin kuin eniten tarjosi, niin sai sitten tämän pienen pojan tai tytön sinne auttamaan maataloustöissä tai missä olikaan. Sitten meillä on pitkä historia näitä vapaaehtoisjärjestöjä, jotka on hyvin varhain jo tehneet niin kuin lastensuojelutyötä, ja siellä on monta mielenkiintoista, niin kuin, ei ehkä nyt tutkimusta, mutta ajattelijaa, joilla on ollut hyvin modernejakin ajatuksia lastensuojelusta. Mä en mene niitä kovin paljon. Sitten meillä on siis niin kuin lastenkodit ja kasvatuslaitokset, ja tässä mä haluaisin nyt erityisesti sanoa, että tämä nimenomaan sijaishuollon yksi haarahan nousi tästä punaorvoista, jota varten sitten sisälähetysseura perusti Pieksämäelle kasvattajaopiston. Ja sillä oli selvästi myöskin tämmöinen, niin kuin sanoisin, ideologinen tausta, joka saattaa jossakin mielessä olla edelleenkin vähän tärkeä. Sitten 30-luvun lopulla tuli nämä lastensuojelulaki, alkoholistilaki ja irtolaislaki, jotka kaikki oli siis kohdistu tämmöisiin niin kuin sosiaalisiin ongelmiin hyvin vahvasti. Niiden toteuttamista varten kunnissa tarvittiin ammatillisia työntekijöitä. Sosiaalihuoltajakoulutus alkoi 1942. Toki sitä ennen oli ollut lastensuojelutyön kursseja. Mutta meidän lastensuojelutyön historia on hyvin selkeästi niin kuin lainsäädännön soveltamisen historiaa. Se on niin kuin ollut se viitekehys hyvin pitkään, ja itse asiassa varmaan näkyy vielä tämän päivänkin lastensuojelutyössä. 80-luvulla sitten kansainvälisen lapsen oikeuksien vuoden ja lapsen oikeuksien sopimuksen yhteydessä meidän lastensuojelulaki uudistui
hyvin merkittävällä tavalla. Lapsi oli oma ihmisensä, ei niin kuin enää ikään kuin perheen jatke. Mutta sen niin kuin hyvin edistyksellisen ja hyvän lain toteutuminen on ollut aika hidas prosessi. Ja eletään oikeastaan vieläkin sitä, niin kuin sen soveltamisen aikaa. Ongelmat ei minusta ole ollut niinkään lainsäädännössä, koska se oli se 80-luvun alun laki oli hyvä laki. Mutta tämä kertoo sitä, että kuinka hidas tämmöinen niin kuin organisaatiokulttuurinen muutos on, että me vieläkin painitaan itse asiassa sen saman kysymyksen kanssa, että mikä on lasten ja nuorten paikka lastensuojelutyössä. Sitten muutamia tämmöisiä niin kuin käsitteellisiä jäsennyksiä on vaan ihan, että musta on aika tärkeää silloin, kun puhutaan lastensuojelutyössä, niin kuin nähdä erikseen lapsen tarpeet, jotka on niin kuin riippumattomia siitä yhteiskunnasta, missä lapsi kasvaa ja minkälainen sosiaalipoliittinen tai oikeudellinen järjestelmä yhteiskunnassa on. Afrikan köyhimmissäkin maissa lapset tarvitsee ruokaa. Ne tarvitsee niin kuin yhden ihmisen, joka kantaa niin kuin sitä lapsen kasvua niin kuin käsissään, vaikka siellä on sit tietysti niin kuin sukukin vähän toisella lailla mukana kuin ehkä meillä. Ja sitten on tämä oikeuskäsite, joka on niinku selvästi tämmöinen niinku yhteiskuntajärjestelmään kytketty käsite, että mikä on niinku yhteiskunnan velvollisuus. Mutta tarpeet ja oikeudet on kaksi eri asiaa, ja se näkyy tässä nyt sitten tässä mun myöhemmässä osassani selvästi. Sitten tämän tiedon, mä en ole tutkija, siis se on myöskin ihan selvästi teille tutkija-ihmisille sanottava, että mä en ole tutkija. Et mä olen niin kun, mä on niin kun ammattilainen ja sitten jos johonkin muuhun pitää viitekehyksensä sanoa, niin mä olen enemmän tämmöinen kehittäjätyyppinen, että mä mieluummin aina sitten, niin kun jos tietoa tulee, niin yritän viedä sitä käytäntöön myöskin ja sitä kautta niin kun kehittää. Niin musta mä kuitenkin haluaisin erottaa niin kun teoreettisen tiedon ja tutkimuksen tuottaman tiedon, koska se on niin kun hirveän olennainen ero silloin, kun mennään sitten ihan sinne käytännön lastensuojelutyöhön. Juha Hämäläinen jossakin seminaarissa kerran antoi siis hyvän, hän teki myöskin tämän eron hyvän jäsennyksen ja totesi, että teoreettinen tieto on se, joka niin kuin auttaa työntekijää jäsentämään niitä havaintoja, mitä niin kuin käytännön työ tuottaa. Se on niin kuin käsitteellisen ajattelun runko ja se tietysti on myöskin uudistuvaa. Ja tutkimus on sitten sellainen, joka tuottaa jatkuvasti toivottavasti uutta tietoa niin kun erilaisten teorioiden tueksi tai niiden kriittiseksi arvioimiseksi tai niiden uudistamiseksi. Et se on eri asia. Sitten on paljon sellaista tutkimustietoa, joka sanotaan vaikkapa tämmöiset isot tilastolliset tutkimukset, jotka välttämättä ei aina niin kun liity mihinkään teoreettiseen suuntaukseen, vaan tuottaa kerta kaikkiaan vain ihan uutta tietoa. Ja nyt mä sitten lähden niin kuin täältä käsitteistä jatkamaan vähän tätä niin kuin juttua ja lähden siitä, että silloin kun me puhutaan niin kuin käytännön lastensuojelutyöstä, niin meidän on hyvin tärkeää ymmärtää lapsen kasvun ja kehityksen lainalaisuuksia. Siis niin kun, jos nyt oikein banaalin esimerkin tai vertailukohdan tähän sanoo, niin mä joskus olen sanonut, että jos puuseppä ei niin kun erota kuusipuun ja koivupuun ja tiikpuun laatua, yrittää niin kuin tehdä erilaisista puista niin kuin samanlaisia asioita, niin on huono puuseppä. Ja meillä on sama, että silloin kun me työskennellään itse asiassa haavoittuvissa oloissa olevien lasten kanssa, niin kyllä tämä lapsen kasvun ja kehityksen lainalaisuuksien tunteminen, niiden eri ikäkausien kehitystehtävien tunteminen on äärettömän tärkeää. Ja niitä tieteenaloja, joissa sitten tätä asiaa käsitellään, on tietysti aika monia. On psykologiatiede, on kasvatustiede, on sitten ehkä niin kuin lasten psykiatrian, niin kuin psykiatrin
lääketiede niin kuin siltä osin. Ja varmaan myöskin sitten tämmöiset jotkut kulttuuritieteet, jotka kertoo siis siitä kulttuuriympäristön merkityksestä lapsen kehitykselle. Mutta on vaikea ajatella, että lapsen niin kuin auttamista olisi helppo ja mahdollista tehdä ilman aika hyvää lapsen kasvun ja kehityksen lainalaisuuksien tuntemusta. Ja tämä on kyllä sellainen, joka liittyy nyt sitten tähän monitieteiseen teemaan, että miten esimerkiksi sosiaalityön koulutuksessa tähän niin kuin kysymykseen tai sen täydennys- tai erikoistumiskoulutuksessa tähän nimenomaiseen tarpeeseen vastataan. Ja samalla tavalla kun lastensuojelutyössä tietysti työskennellään hyvin läheisesti myöskin perheen kanssa, niin kyllä niin kuin perheinstituutiota koskeva tieto ja käsitteistö on todella tärkeä niin kuin auttamaan juuri, kun perheiden tilanteet on niin moninaiset ja kaoottiset, niin siihen tarvitaan usein niin kuin käsitteellisiä välineitä jäsentämään sitä perheen tilannetta. Ja siinä nimenomaan teoria antaa käsitteellisiä välineitä sekä perheinstituution tehtävästä yleensä, mutta sitten perheen nimenomaan lapsen kasvatus- ja sosiaalisaatiotehtävästä perhedynamiikasta. Meillähän on nyt siis niin kuin semmoinen kehityksen vaihe, että meillä ei ole mitään yhtä perhekäsitystä enää olemassa. Meillä on hyvin moninaisia perheitä. Ja sen takia niin kuin tämä niin kuin perheinstituution ymmärtäminen ja tutkiminen, ja sitä tulee tietysti sosiaalitieteistä, sosiologiasta, sosiaalipsykologiasta ja varmaan niin kuin monista väestötieteistä, ehkä kulttuuritieteistä ja niin poispäin. Lastensuojeluhan on mitä suurimmassa määrin niin kuin vuorovaikutustyötä. Se on työtä ihmisten kanssa ja se on työtä niin kuin hyvin vaativissa ja haasteellisissa tilanteissa elävien lasten ja perheiden kanssa. Ja tämä vuorovaikutustieto ja sitä koskeva niin kuin käsitteistö on kyllä ihan olennainen lastensuojelutyössä. Mä tuun siihen palaamaan uudelleen ja sanon jo tässä niin kuin ihan vaan niin kuin varmuuden vuoksi, että kun nämä omat diani valmistelin ennen kuin olin nähnytkään Johanna Hietamäen väitöskirjaa, niin mä olin aika onnellinen, kun mun ei tarvinnut dioja uusia sen takia, että tuli tietoa lisää, koska sehän niin kuin aika vahvasti niin kuin vahvistaa sitä käsitystä, että vuorovaikutustieto on ihan olennaista tietoa. Ja se ei ole siis niin kuin se on niin kuin lastensuojelutyön työväline, että se ei ole mikään tämmöinen niin kuin hieno lisä, että osataan vuorovaikutusta, vaan se on lastensuojelutyön keskeinen työväline ja sen takia se vuorovaikutustieto on niin tärkeää. Ja se ei tietysti koske pelkästään lasta ja perhettä, vaan se koskee kaikkia näitä yhteistyökumppaneita, joiden kanssa tehdään työtä, jopa sitä niin kuin laajempaa muutostyötä. Ja sitten on tämä asiakkaiden oikeusturvaa, toiminnan juridisia perusteita, kuntien lakisääteisiä velvoitteita koskeva tieto, joka on hyvin tärkeä. Ja sehän tulee pääasiassa oikeustieteestä, mutta totta kai sitten niin kuin näiden ehkä niin kuin sosiaalitieteiden muiltakin alueilta. Nimenomaan tämä juridinen käsitteistö ja juridinen teoriatausta niin tulee oikeustieteestä. Sitten on tietysti, kun me eletään yhteiskunnassa, niin on vielä tärkeää tämä yhteiskuntaa ja sen toimintaa koskeva käsitteistö. Nythän me hyvin usein puhutaan siitä, että kuinka niin kuin nimenomaan näiden haavoittuvassa asemassa olevien lasten ja perheiden kohdalla meidän pitäisi myöskin vaikuttaa yhteiskuntaan. Ja se on aika mahtava tehtävä, mutta se ei onnistu niin kuin muuta kuin, että tuntee ihan oikeasti niin kuin yhteiskunnallisten muutosten dynamiikkaa. Et se ei onnistu sillä, että sanotaan, että nyt pitäisi tapahtua muutosta, vaan tai tuodaan uusi tutkimustulos, koska se yhteiskunnallisen muutoksen dynamiikka on niin hirveän paljon niin kuin isompi asia ja pitkää periodia vaativa muutos. Kulttuurisia kysymyksiä, lastensuojeluhan on aina sidottu niin kuin myöskin sen yhteiskunnan kulttuuriin. Ne tulee yhteiskunta- ja kulttuuritieteistä. Moraali ja etiikka tulee tietysti filosofiasta.
ja sitten tämä sosiaalityön, joka on siis mun viitekehys, niin sitä, sen toteuttamista koskevan käsitteistön tulisi tulla sosiaalityön tieto- ja osaamispohjasta, sen ammatillisesta ja tieteellisestä käsitteistöstä ja menetelmiä koskevasta kokemustiedosta. No mä olen näin pitkästi niin kuin tavallaan puhunut näistä käsitteistä, mutta se johtuu siitä, että itseeni vaivaa tavallaan se, että meillä joskus niin kuin menee sekaisin niin kuin sen, että mitä ilmiötä käsitellään niin kuin minkälaisen tieteenalan käsittein. Että jos lapsen kasvua ja kehitystä yritetään jäsentää juridisin termein, niin se ei vastaa niin kuin lapsen kasvun ja kehityksen ilmiöitä. Se on niin kuin toisenlainen. Tai sitten jos yritetään niin kuin yhteiskuntaa muuttaa niin kuin tämmöisen niin kuin yksilötason tieteellisin käsittein, niin sekään ei niin kuin onnistu. Et se on erityisesti niin kuin tämmöisessä monitieteisessä lähestymistavassa on hurjan olennaista se, että niin kuin se teoreettinen viitekehys vastaa niin kuin sen ilmiön luonnetta, jota käsitellään. Ja tämä meidän niin kuin vahva tämmöinen niin kuin hallinnollis-juridinen niin kuin tausta lastensuojelussa tekee usein sen, että kun puhutaan niin kuin itse asiassa puhutaan lapsen tarpeista, niin silloin niin kuin se helposti muuttuu juridiseksi niin kuin, orientaatioksi. Ja ne on kaksi eri asiaa, että lapsen tarve saada ruokaa, saada hellyyttä, saada yksi ihminen, joka niin kuin on hänelle turvallinen aikuinen. Niin kuin se on ihan niin kuin sisäänrakennettu tarve, eikä riipu siitä yhteiskuntajärjestelmästä, jossa eletään. Mutta sitten kun eletään tietyissä yhteiskuntajärjestelmissä, niin siellä säädellään myöskin sitä, mikä on lapsen oikeus. Ja nythän meillä on tietysti tukena tämä yleismaailmallinen lapsen oikeuksien sopimus, joka antaa ne niin kuin laajat niin kuin oikeudet ja velvollisuudet yhteiskunnalle. Mutta se ei riitä silloin, kun me ollaan tekemisissä näiden perustavaa laatua olevien fyysisten, psyykkisten ja sosiaalisten tarpeiden kanssa. Et silloin pitää ymmärtää niiden tarpeiden luonnetta. No se on itse asiassa tuossa seuraavassa diassa vähän niin kuin sanottukin, mitä mä tässä jo sitten tulin sanoneeksi. No sitten ennen kuin mä menen tähän, tähän lastensuojelutyön tarkempaan juttuun, niin tähän en malta olla niin kuin siteeraamatta teille sellaista kantasolututkijan kuin Heli Skotmanin haastattelua Hesarissa muutama päivä sitten. Ja hän puhuu nimenomaan siitä, että kuinka nämä kantasolututkijat niin kuin joutuu todella niin kuin monitieteisen ja poikkitieteisen niin kuin työn orientaatiolla toimimaan. Hän sanoo näin, että ensinnäkin, ottaa, että tämä on nyt toimittajan ehkä niin kuin referointia keskustelusta, ensinnäkin ottaa aikansa, että nykyaikainen poikkitieteellinen tutkimusryhmä löytää yhteisen sävelen. Ja sitten tulee suora sitaatti. Ei sitä ihan heti opi ymmärtämään insinöörejä, eivätkä he meitä solupipertäjiä. Yhteinen rajapinta löytyy, kun me mietimme, mitä pitäisi tehdä, ja he, miten se toteutetaan. Skotmanin, no tämä on taas, ei ole enää sitaattia, Skotmanin silmäryhmän verkostoon kuuluu solubiologeja, insinööritieteiden edustajia, geneetikkoja, bioanalyytikkoja ja lääketieteilijöitä. Realismi tulee lääkäreiltä, he näkevät, mikä auttaa potilasta. Ja tämä on minusta niin kuin oiva esitys siitä, että niin kuin poikkitieteellisen ja poikkiteoreettisen niin kuin orientaation kanssa painitaan tänä päivänä hyvin monilla aloilla, ja se ei ole mikään ihan helppo juttu. No, nyt sitten tässä vähän tätä mun esitykseni niin kuin jäsennystä. Lastensuojelun tietopohjaa tietysti voisi tarkastella hyvin monella tasolla, siellä asiakastyön tasolla, sitten tämä lähijohdon tasolla, joka on siis niin kuin todella
tärkeä, mutta sitä me en ehdi tässä ollenkaan käsitellä, mutta mä haluan vain teidän pitävän niin kuin muistipaikalla se, että lähijohto on ihan strategisessa asemassa siellä, minkälaisiksi se lastensuojelutyön sisältö ja kulttuuri siellä niin kuin työyhteisössä muodostuu. Ja sitten strategisella tasolla kansallisen ja alueellisen kehittämisen tasolla. Ja siitäkin mä esitän vaan ehkä pari pientä kommenttia, mutta en mene siihen, että mun tämä esitys keskittyy tähän nimenomaan tähän asiakastyön tasoon ja sen tietopohjaan. Ja siinä mä palaan nyt sitten tähän, se minkä takia mä oon ottanut tämän vuorovaikutustiedon ihan ensimmäiseksi tässä on juuri se, että se on niin kuin sellainen perusorientaatio, joka vaikuttaa hyvin paljon siihen, minkälaista tietoa asiakas haluaa kertoa ja minkälaista tietoa niin kuin sen perheen tilanteesta, lapsen tilanteesta, nuoren tilanteesta saadaan. Jos vuorovaikutus ei toimi, niin havainnot, tietysti havaintoja voi tehdä ihan niin kuin katselemalla tilanteita, mutta ne tiedot siitä perheen ja lapsen nuoren tilanteessa saattaa jäädä hyvin ohuiksi tai niin kuin vinoutuneiksi. Ja tässä mä nyt en malta palaamatta semmoiseen Marketta Rajavaaran Helsingin kaupungin ja yliopiston yhteiseen projektiin, en mene siihen tarkemmin, mutta siinä oli tämmöinen niin kuin asetelma, että oli 6 tutkija, sosiaalityöntekijä, 28 asiakasperhettä, puolet toimeentulotukiperheitä, puolet lastensuojeluperheitä. Ne tutkijan sosiaalityöntekijät tietyn tämän tutkimussuunnitelman mukaan tutki niitä perheitä tiettyjen ulottuvuuksien mukaan. Nämä asiakasperheet oli siis näiden tutkijan sosiaalityöntekijöiden omia aikaisempia perheitä. Jotkut oli 7 vuotta, 8 vuotta olleet asiakkaina, jotkut lyhyempinä asiakkaina. Ja silloin kun nämä tutkijan sosiaalityöntekijät työskenteli niin kuin sen tutkimussapluunan mukaisesti, niin ne sai siltä perheiltä ihan erilaista tai paljon laajempaa, paljon monipuolisempaa tietoa kuin mitä ne sai siinä, kun ne jatkoi sitä byrokraatin roolia, siis joko toimeentulotuen arviointia ja jakamista tai virallisia lastensuojelutoimenpiteitä. Ja tämä, niin kun, mä paan nyt hyvin lyhyeksi sen, niin kertoo sitä, että silloin kun sosiaalityöntekijä toimii ikään kuin, semmoisella tutkivalla otteella, haluaa ymmärtää sen perheen ja lapsen tilannetta laajemmin, niin hän saa ihan oikeasti niin kuin paljon laajempaa tietoa kuin silloin, kun hän työskentelee tämmöisessä viranomaisen byrokratian roolissa. Ja tässä on niin kuin hirveän tärkeää se, että se oli se sama ihminen, että siinä ei niin kuin vaihtunut tutkijasosiaalityöntekijä toiseksi ihmiseksi, vaan se sama naama, jolle kerrottiin eri asiat silloin, kun oli tämä tutkimusrooli. Ja asiakkaat oli tavattoman innostuneita siitä tutkimustyöstä, niin ne halusivat tulla tutkijoiksi, koska niiden oman elämän tutkiminen oli niin mielenkiintoista. Mutta silti sitten kuitenkin jatkui se byrokratiaroolikin. Edelleen se sama työntekijä myönteli niitä toimeentulotukia ja hoiti niitä lastensuojelun virallisia toimenpiteitä. Tämä on minusta niin kuin hirveän olennainen asia silloin, kun me puhutaan lastensuojelutyössä niin kuin syntyvästä niin kuin, tai kertyvästä tiedosta. Että työskenteleekö ammattilainen tämmöisen niin kuin kapean niin kuin etuuksia ja toimenpiteitä ja niiden edellytyksiä koskevan niin kuin orientaation valossa, vai työskenteleekö hän aidosti sillä tavalla, että hän haluaa ymmärtää sen perheen ja lapsen tilannetta. Ja asiakkaille ei ollut mitään vaikeuksia, vaikka kaikki nämä nauhoitettiin. Tämä oli niin vanha aika, että silloin vielä nauhoitettiin näitä juttuja. Nyt mä huomaan, että mun menee kohta niin kuin varmaan aika kortille, mutta mä oon vähän tarkastellut tätä sillä tavalla, että nyt kääntää takaisin, että mä oon katsonut niin kuin erikseen sitä tilanteeseen perehtymisen vaihetta, sitä tilanne- ja tarvearviointia, tavoitteiden asettamista siinä muutostyössä ja seurantaa ja arviointia. Voi olla, että mä en niin kuin ihan kaikkia näitä ehdi kunnolla käydä läpi, mutta tiethan jää tänne.
Mitä sitten tarvitaan tässä, niin kuin tässä tilanteeseen perehtymisen vaiheessa lastensuojelussa? Kyllä tämä, mitä aikaisemmin sanoin, tämä yleinen tieto lapsen kasvun ja kehityksen lainalaisuuksista, eri ikäkausien kasvatustehtävistä ja niin poispäin, kehityksen riskitekijöistä, kehitystä tukevista kokemuksista ja tekijöistä ja sitten erityisesti nuoruuden erityisyydestä. Mä luulen, että me tarvitaan hirveän paljon vielä niin kuin enemmän, koska nythän lastensuojelutyö tänä päivänä painottuu aika paljon nuoruusikäluokkiin. Tämä 13 plus ikävuoden lapset on suuri ryhmä uusista lastensuojeluasiakkaista. Mutta toki sitten tapauskohtaista tietoa siitä, kuka on tämän lapsen turvallinen aikuinen? Et se oli minusta se ensimmäinen kysymys. Oli sitten niin kuin kysymys pienestä lapsesta, kouluikäisestä tai nuoresta. Kuka on tämän lapsen tai nuoren turvallinen aikuinen ja tärkeä aikuinen? Jos siellä ei ole yhtäkään tärkeää ja turvallista aikuista, niin silloin niin kuin on aika lailla vaikea tilanne. Muiden ammattilaisten havainnot. Ja sitten totta kai niin kuin tietoa näistä sosiaalityön lähestymistavoista. Perheen tilanteeseen perehtymisessä tarvitaan tietysti niin kuin tätä, mitä aikaisemmin jo totesin, yleistä tietoa, mutta totta kai sitten tapauskohtaista tietoa perheen muodosta voimavaroista. Se oli se Johanna Hietamäen tärkeä havainto, että nimenomaan silloin syntyi hyvä vuorovaikutus, kun puhuttiin myöskin perheen voimavaroista, vanhempien voimavaroista, sosiaalisista suhteista, vaikeuksien historiasta, tukiverkoista, aikaisemmista yrityksistä, tietoa muiden ammattilaisten havainnoista ja tietoa tietenkin siitä, miten perhetilanteensa kokee, missä asioissa ja haluaako apua. Sitten kun tullaan tähän siis arvioin, nythän on kaksi eri asiaa. On se perehtyminen, jolloin pyritään saamaan niin kuin ikään kuin tärkeät niin kuin tiedot siitä lapsen tilanteesta ja perheen tilanteesta. Mutta sitten kun tullaan sitä, että mitä on arvioitava, että mikä tämän tiedon merkitys on, mitä tämä niin kuin merkitsee sille, että mitä lapsi sitten ihan oikeasti tarvitsee. Minkälaisia kokemuksia lapsi tarvitsee, niin siellä on tietysti niin kuin tämä paljon sitten muutakin tietoa kuin sosiaalityöntekijän niin kuin itse keräämä tieto. Mutta siinä tulee sitten, kun näissä seminaaria koskevissa asioissa myöskin mainittiin tämä kokemustieto, niin silloin tietysti kaikkeen asioihin ei ole tutkittua tietoa olemassa, ja silloin tulee tietysti niin kuin käyttöä sosiaalityön sekä oman että työyhteisön että ammattikunnan keräämälle kokemustiedolle. Ja sen niin kuin kokoaminen ja jäsentäminen on myöskin hirveän tärkeää, koska nythän se usein jää sit sinne kahvipöytäkeskusteluihin ja erilaisiin niin kuin epämääräisempiin, epävirallisempiin tilanteisiin. Mutta miten niin kuin saadaan se ammattikunnan vuosikymmenten kautta kertynyt kokemustieto niin kuin osaksi tätä tietovarantoa, niin se on tavattoman tärkeä, koska ei kaikkiin kysymyksiin ole tieteellistä tutkimusta. Ja sitten tässä tietysti on ihan olennainen on tämä lainsäädäntö koskeva tieto, että mitkä on ne juridiset edellytykset kaikille niille toimenpiteille tai juridiset vaatimukset toimenpiteille, mitä pitää tehdä. Nämä on oikeastaan nyt semmoisia, niin kuin, jotka on varmaan aika tuttuja kaikille. Mä menen vähän eteenpäin. Mutta sitten tullaan tähän muutostyön suunnitteluun ja siihen kysymykseen, niin silloin tietysti tulee käyttöä tälle vaikutuksia koskevalle tiedolle. Se pitää olla niin kuin spesifimpää, että ei riitä se, että totta kai niin kuin sekin on tarpeen, että me tiedetään, niin kuin onko tapahtunut muutosta, mutta sen lisäksi on niin kuin hirveän tärkeää, että tutkitaan sitä, että minkälaiseen tilanteeseen, minkälaisella interventiolla on pyritty vaikuttamaan. Ja nyt nämä
käytössä olevat niin kuin välineet niin on aika heikkoja, että esimerkiksi lapsen tilanteesta tietysti tiedetään lapsen ikä, mutta harvoin tiedetään kovin paljon siitä, että mitä ihan oikeasti siellä lapsen elämässä on tapahtunut ennen kuin lastensuojelutoimenpiteisiin on ryhdytty. Minkälaisia kokemuksia lapsella on ollut ennen niitä tilanteita. Ja nehän taas niin kuin hyvin olennaisesti vaikuttaa siihen, että minkälaisilla interventioilla pyritään vaikuttamaan. Jos tiedetään, lapsi on ollut todella niin kuin pitkiä aikoja vailla huolenpitoa tai turvattomissa olosuhteissa tai kaltoinkohtelun kohteena, niin silloin tietysti on niin kuin ihan eri asia kuin se, että jos se on joku tämmöinen esimerkiksi perheen kriisi, joka tulee yllättäen ja siellä on kuitenkin hyvää taustaa siellä lapsen elämässä olemassa. Eli niin kun, että vaikuttavuustieto pitää olla niin kun hyvin spesifiä, ja siinähän tämä Johanna Hietamäen väitöskirja on hyvä, että hän tutki nimenomaan sen alkuarvioinnin vaikutuksia, ei niin kun lastensuojelutyön vaikutuksia yleensä, vaan nimenomaan sen alkuarvioinnin vaikutuksia, ja siitä saatiin sitten aika hyvä kuvaus, mitkä on tärkeitä edellytyksiä sille työskentelylle. No tässä nyt oikeastaan on niin kuin tämä Skotmanin sitaatti myöskin tarpeen, että tämä on niin kuin tosi iso kysymys, että miten me sovitetaan sitten yhteen sen lastensuojelun sosiaalityöntekijän ehkä keräämä tieto, mahdollisesti koulun, päiväkodin tieto, sitten lähisuvun tieto, jos sellaista on käytettävissä, tai sitten ihan toisilta tieteenaloilta tuleva tieto, niin kuin saattaa olla joissakin asioissa. Juridinen tieto on tietysti, ja se ei ole niin kuin yksinkertainen asia, koska kysymys ei ole siitä, että niin kuin niitä tietoja jotenkin vain plussataan yhteen, vaan kysymys on siitä, että miten ne niin kuin sovitetaan siihen, kun pyritään lapselle ja nuorelle tuottamaan parempia kokemuksia kuin mitä hänellä on aikaisemmin ollut. Et nythän ei ole kysymys siitä, että tehdään toimenpiteitä pelkästään, vaan tuotetaan niin kuin uudenlaisia kasvua vahvistavia kokemuksia. Ja se on se, mikä yhdistää näitä eri tieteenaloja. Sieltä voi tulla niin kuin eri tieteenaloilta, sanotaan tämä yhteiskuntapolitiikka-lehden tutkimus näistä nuorista, joista osa palasi kotiin sijoituksesta ja osa jatkosijoitusta, niin se on valtavan tärkeä artikkeli sen takia, että siellä tulee esiin juuri tämä, että miten ne oppimisvaikeudet, kehityshäiriöt, sitten ihan nämä perheen tilanteet ja muut niin kuin lasten tai nuoren elämän niin kuin haavat niin kuin vaikuttaa siihen, että kuinka lapsi sitten niin kuin pärjää siellä sijaishuollossa, voiko palata kotiin tai eikö voi palata kotiin. Mä alan varmaan nyt tulla niin kuin sillä tavalla tähän ihan loppuun, vaikka mulla on monta diaa täällä vielä jäljellä, mutta katsotaan nyt. No joo, tämä on ehkä sillä tavalla tärkeää, kun tullaan tähän tutkimuksen niin kuin paradigmoihin, että nythän se tieto, mitä niin kuin tämä perinteinen tutkimus tuottaa, niin se on niin kuin tärkeää ja se on hyvää. Mutta nyt on niin kuin vahvistumassa myöskin se tutkimusorientaatio, joka ymmärtää sen, että lastensuojelussa tarvitaan hyvin monenlaista tietoa. Ja tämä käytäntötutkimusnimi on otettu sille, se on pikkusen huono, koska se ei tarkoita pelkästään sitä, että tutkitaan lastensuojelun käytäntöä, vaan nimenomaan, että se lastensuojelun tietopohja laajenee näiden lasten ja nuorten tuottamaksi tiedoksi, siis niiden ihmisten tiedoksi, jotka on itse ollut lastensuojelun asiakkaina, perheiden tuottamaksi tiedoksi, mahdollisesti sijaishuollon ammattilaisten tuottamaksi tiedoksi. Ja se on niin kuin iso muutos siihen tietokäsitykseen, joka meillä on ollut, että semmoinen perinteinen tutkimustieto on se, mikä on tietoa, vaan sitten alkaa tulla niinku uudenlaisia tiedonlajeja. Ja nyt niinku mä näen hirveän tärkeänä sen, että esimerkiksi kun tämä lastensuojelun asiakkaina olleet nuoret on nyt niinku hirveän hienosti aktivoitumassa, tuottamassa niinku tälle
tutkimuksen kentälle omaa kokemustietoaan, niin se täytyy ottaa vakavasti, koska se on ihan oikeata kokemukseen perustuvaa tietoa. Ja sen takia niin kun se, mikä on edessä, mikä on niin kun tulossa se vaihe musta, on se, että meillä me joudutaan, ei niin kun pelkästään poikkitieteellinen tieto ole tämmöistä poikkitietoa, vaan meillä tulee myöskin erilaiset tiedon ja kokemuksen lajit niin kuin tälle tiedon tuottamisen kentälle. Ja silloin se on ihan toisenlainen asia, kun se nousee sieltä niin kuin ihan oikeista kokemuksista. Ehkä ei vielä ollenkaan niin kuin sillä tavalla jäsentyneenä, kun tieteenalat jäsentää tietoa, koska se tulee kokemuksesta. Ihmiset on rakentunut niin kuin sillä tavalla, että tuossa on toi pala, joka on lääketiedettä, ja tässä on tämä filosofinen pala, ja tässä on tämä sosiologian pala, ja tässä on tämä psykologian pala, vaan ne tulee, niin kuin se tulee niin kuin kokonaisuutena. Ja tämä on se iso haaste, joka musta täytyy nyt ottaa vastaan. Mä lopetan nyt tähän, mutta noita dioja piisaa. Joo, kiitos.